Jaha, terve vuo. Vähän postia on mulla tuossa pikkusen ja joulupostia. Ja tänne on uutta tullut sitten vielä tänne verkko. Jauhetta nyt vielä tästä verkkokaupasta. Niin teillä on tuo Metsolan, Kiuruveen Metsolan tuotteet on siellä. Täällä minun verkkokaupassa. Eli täältä löytyy nämä Kiuruveen Metsolan, niin kuka näitä on kiinnostunut, niin Kiuruveen Metsolan paijat löytyy sieltä. Mutta siiankin joku tuossa kommentoi, että noitähän saa jostain halvemmalla noita kylttiä, että niitä halavalla suopi. Mutta se on vähän se, jotta tässä on se idea, että kun ne on fanituotteita, niin kuin tavallaan tuetta minua sillä, kun ostatte näitä tuotteita. Tämä on niin kuin, jos ottaa tyytyväisiä minuun. Erikoilta tuntuu kyllä sanoa, mutta jos olette tyytyväisiä minuun, niin silloin käytte tilloamatta minun tuotteita noita ja Kiuruveen Metsola. Kiuruveen Metsolalla on muuten hyviä videoita, sillä on oikeita savotta videoita on niin kuin, ja hyviä vinkkejä siellä niin kuin savotan tekko. Se Jouni on ammattimetsuri, niin siellä on semmoista. Tosiaankin niin se on niin kuin tavallaan tämä on semmoista niin kuin tukitoimintoa tämä, että hirveätä bisnestä on, mutta semmoista tukihommo. Tavallaan kun ostatta paajan, niin kiihotatta minua sitten. Jos tämä minun tuotteita siltä, niin kiihotatta minua sitten. Niin kuin itijäkki. Siellä on. Ja tosiaankin sitten hetkinen tuo. Niin sitten puutukkurille on kansan niin tullut. Täällä on vähän sivut on sivut pikkusen on muuttuna toisenlaiseksi. Ja sille on tälle tullut, niin täällä on esimerkiksi Oregonin ketjuja ja laippuja on. Ja sitten on ihan täällä Ekkon sahoja, Sakkon ehoja. Eho. Katsotaan. Metsätyöt. Tuolta sahat. Ekkon sahoja on tiellä. Perkele. Tuon ekkosaha. 5 vuoden takku on noissa ekkosahoissa. Minä tätä aikoinaan ennen tuon tolmari ostoon, niin tämä on helvetin kevyt on tämä. CS362 Ves, niin tuota himoitsin silloin, mutta silloin oli aika kallis. Tällä on Rane myö tätä halvemmalla. Entistä tehokkaampi kätevä kevyt erikoissahan ensi harvennuksille. Tämä on helvetin kevyy, niin on 3,8 kiloa. Mä ei tässä ihan kevyydin eitä. Taitaa se, onkohan se 4. Mikähän se oli vielä kevyempi oli kuin tuo. Mutta tänne ruppaa tulemaan, oliko sillä jotain täällä noita hitsaushommoja. Korjaamokoneet ja tarvikkeet, katsotaan. Puhtainen ilmakon puhdistu. Missä täällä on hitsaus? Teollisuuskone. Tuolla on hitsaus. Miktik puisto. Tänne oli tulossa ihan huippu. Nyt ei vielä ei ole niitä, mutta huippu hitsausvehkeitä oli tulossa tänne.
Valliuksen koneita, kun on jossain vaiheessa tullut. Ei ole vielä, mutta... Joo, niin käykää tosiaankin tuosta pääsettä. Tieltä niin minun tästä verkkokaupasta, niin pääsettä tuosta, niin... Kahtomaan sielläkin on tota... Vrailahan on nyt hirveästi siellä varaossuja, siellä on vaikka minkälaista työkoneetta on. Käykää sielläkin kahtomassa. Ja tieltä tosiaankin multa nyt löytyy minun tuotteihin lisäksi tuon Metsolan. Kiuruven Metsolan, niin tota, tuotteet. Niin käykää kahtomassa ja... Tilloomassa ja tota... Tuette samalla minua. Tukielimenä toimitte. Mahdollista toiminnan jatkumisen entisellään tai jopa... Ei tuota niinku kenenkään tarvitse huolissaan, ei tuosta niinku rikahdu hirveästi tuota. Mutta sillä tavalla, että niinku kiihottaa kovasti, kun on tämän pajan niin on kiihottaa, miesten kiihottaa. Tai tuota... Niin, jaha, katsotaanpas postia sitten. Sitten tämmönen kissakortti on. Kissan ketalle on siinä. Tuommoinen tänä huomenna. Just äsken kävin postin. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Sinulle, isällesi ja kissoille toivottavat Tessu, Tuija ja Mimosa kissa. Kiitoksia ja hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta sinnekin päin. Kun tässä ei ole postileimasta, ei saa selveä. Eipä saa selvä. No, kiitoksia vaan. Sitten on tämmönen joulumaa. Joulumaahan matka ei niin kovin kauan kestä. Joulumaa kun jokaiselta löytyy sydämestä. Siinä on joulumua. Jaha. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2021, eli niin pitkällä ollaan kohta. Ei olla kuukauden päästä, ollaan jo kotvanemmänty vuotta 2021. Terveisin Make ja Sari Ilomantsista. PS isälle terveiset ja kissoille rapsutus. Kissan ketalle. Eli kävivät tuossa vähän kävivät pellon pakkasta on, niin ei ne kauan siellä. Unin rintaan, niin vaan tuossa unin ympärille ja tuota sohvalla pötköttelevät talven ennen. Kesällä kahdellaan sitten hiilulaitia. Noin. Kiitoksia Make ja Sari Ilomantsi ja terveisiä sinne. Sitten on tullut tämmöinen kirje. Mukia kirja on tämä. Tämä on osoite selvitetty postissa 4.12. Eli tässä ei ole osoite ei ole ollut ihan oikein. Nimi on kyllä oikein ja Metsämanlukko. On ne suonnetten selvitetty. Selvityspyyntö on selvityspyyntö teille. Näitä joskus aina tullut mahdollisuuksien mukaan. Kortti. Siellä on ainakin, katsotaan. Joulumaahan matka ei niin kovin kauan kestä. Kisän ketaleita on siinäkin, on kitän ketaleita. Siinä on kissan ketaleita. Luetaanpas. Turkhauta 2.12.20. Kiitoksia paljon hyvästä kanavasta, jota olen katsellut alusta saakka. Terveisin O. Petrol. Tämä on tuota Metsämän plus isäukko ja kissa. Moi. Kiitoksia vaan. Missähän on tuommoinen, onko tuo oikea paikkakunta, Turkhauta?
Turkhauka. Turkhauka. On helvetti. Turkhauta kylää Suomessa. Turkhauta rajoittuu. Sieltä se seututie, eli vanha Hyvinkää Hämeenlinna maatien varre. Turkhaudan nimi oli aiemmin Hausteturku ja sen mielessä majavista sautta ihmisten lääkkeestä hausteista. No johan ne. Turkhauta. Johan ne, tämänpä tuommoista pitäjiä kuuluu. Turkhauta. No kiitoksia joka tapauksessa semmosesta. Uusia pitäjiä. Ikinä kuullutkaan tuommoiset. Nyt kuulin, enkä uskon, että et tuskin sinäkään oot kuullut. Veikkoon, että et oo kuullut. Ainakaan karva. Nyt se on niinku koko maapallon tietoisuuteen saatun Turkhauan. Koko maapallon tietoisuuteen. Nyt siellä on tietoisuus leviää tuota ympäri Suomea ja maapalloja leviää. Niin joo, mutta joulu tullu. Niin tosiaankin niistä paidoista vielä, että perjantai on viimeinen päivä niin kuin tilata paitoja, jotta voidaan, jotta joutuisi jouluksi. Että ensi viikolla ei ennen sitten, Ranehan se logistika hoitaa tuolla Raneen varastossa lähtöön, niin näin oli puhe, jotta niitä ei sitten ei osaa luvata, että jouluksi joutuu. Niin joulu joutui jo taas Pohjolaan, joulu joutui jo rintoihin. Ja joulukätkin syöruhaan, pirtteihin pienoisiin. Mut yllä orressa vielä on se häkkimytteisö, mut sirkuttajain ja vaiennut vaikerus on vankilan. Oi murheita muistaken vois laulajan. Onko tullut? Ei ole tullut koronahommo, eikä pukkaa, no niin, eihän siinä. Selvä, kiitoksia. Nyt tästä. Eikä tässä mitään. Semmosta se on. Opettiin taas uutta tänä päivänä. Turkhauta, missä on tämmöinen paikka.